joen kuva. Joki lopettaa suoraviivaisuutensa. Käy kuin kiusalla änkyräksi. Eheä kansi ehtyy. Kuohut pakkaavat lakkaamatta hyydettä valleiksi. Jääveistoksia syntyy sikeämpään kuin katsojia. Onsia. Härän silmiä. Siltoja. Jätin tekohampaat irvimässä taivaan piirille. Päivittäin muokkautuvaa, hidastettua videotaidetta ajanrattaassa ilman kuvaajaa ja leikkaajaa. Näkymä on joka suunnasta kiehtova, aina katsottaessa uusi, pöyristyttävä, valojen ja varjojen summittainen kummi. Sommittelu sellaisella intensiteetillä, että väistämättä saa aikaan kateusreaktion. Vaikkei tässä niin kovin suuria hinkuja näkymän muokkaukseen olekaan. Vähemmästikin mieli kuuluu. Järki sanoo, ei tässä vielä kaikki. Ei niin. Kokonaisuuden suunnittelu on otettava työn alle. On pohdittava, miten osaa katsoa oikein. Vasta sitten syntyy kuva. Olemassa olevan sietämätön vimma.